62,9 pistettä ja 4,6 pisteen erolla kärkeen. Ja nyt peukut pystyyn Suomessa. Harri Olli, ensimmäisen kierroksen suuri yllätys, 124 metriä, mutta nyt pitäisi liidellä myös yli 135 ja hyvältä näyttää. Ja pitkälle menee! Harri Olli ottaa tänään mitalin. Hän ottaa vähintään hopeaa tässä kilpailussa, nimittäin ainoastaan Simon Ammanon tornissa jäljellä. Ja Harri Olli täräyttää 136,5 metriin ja suomalaisleirissä ilakoidaan. Ja ennen kaikkea kokeneen mies Janne Ahonen, maailmanmestari, syleilee Harri Ollia. 136,5 metriä ja 18,5-19. Kerta kaikkiaan uskomattoman hieno hyppy. Oli ehkä kenties vielä parempi kuin ensimmäinen ja mitään hypyvientiä. Ahnaasti tuolla suksien välissä ihan loppuun saakka. Kultamitalitahtia. Näin pidämme peukkuja Ounasvaaran hiihtoseuran miehelle. Eilen Ounasvaaran hiihtoseuran Hannu Manninen otti pitkän uransa tärkeimmän voiton, maailmanmestaruuden. Harri Olli on vasta kilpailu-uransa alussa ja hän on jo mitalimies näissä maailmanmestaruuskisoissa. Hän johtaa tätä kilpailua, kun yksi mies on tornissa jäljellä. Hän on kaksinkertainen olympiavoittaja Simon Amman.